Morjesta vaan, tervetuloa uuden Fio-videon pariin. Tänään on luvassa kaksi videota. Kuten eilen sanoin, niin on tulossa myös VL-gameplaytä, mutta se ei ole vielä tällä videolla, vaan nyt päästään vihdoin viimein avaamaan meidän Preseason-palkinnot sekä se Deadline Day-palkintopaketti. Eli tosiaan, jos muistatte, niin FIFA 20 tuli tuossa kesällä objektiveja ja SBC:itä, mitä kautta, tai kun niitä teki, niin sai hankittua FIFA 21 palkintoja. Ja ne on nyt vihdoin viimein yön aikana tullut. Ja niin nyt me päästään avaamaan ne. Kleimataan täältä tuonne näitä kaiken näköisiä. Ja mä otan oikeastaan tosta heti jommankumman näistä ikonikiteistä käyttöön. Mä en tästä sitä edes pysty ottamaan, mutta niin jommankumman näistä mä otan käyttöön ja vietiä kumman. Avataan tosta myös tuo Line Player Picki. Tällä ei ole mitään väliä, mä en ole lainapelaaja käyttänyt ikuisuuksiin, mutta niin noin kaikki tuosta klubia. Sitten siellä on totta kai myös ne paketit, mitä mä sain kerättyä. Eli siellä on jotain 80 plus pakettia, toi gold pack on siellä, katsotaan mitä muuta täällä on. Eli just nämä 80 plus paketit, Team of the Week paketti, ne on ja Laina Once to Watch paketti, nämä on niitä Deadline Day-palkintoja. Eli ihan kiva paketti aina vaan saadaan tähän aikaan. Täällä on myös vähän draftipalkintoja. Mä eilen pelasin pari-kolme draftia lisää, ja mä sain viimeisestä draftivoitosta, mä myös kasasin heti uuden perän, mutta mä en ole vielä pelannut sitä, niin viimeisestä draftipalkinnosta mä taisin saada 50K-pakan, 15K-pakan ja 45 tonnia coinsseja. Eli mä tein profitit kaikista mun drafteista jo nyt, eli kaikki nämä paketit on vaan ekstraa. Mä myös tein sen Ansu Fatin valmiiksi, se on mulla nyt tiimissä. Se tiimi mä näytän sitten tänään tulevalla gameplay-videolla, mutta se tulee tosiaan myöhemmin. Mä en ole vielä sitä kuvannut edes, mutta VL on nyt auki, jotenka innolla odotan, että miten lähtee VL käyntiin, se selviää sitten tosiaan sillä videolla, mutta se tulee myöhemmin. Nyt keskitytään näihin paketteihin, toivottavasti paketetaan hyvää, ja katsotaan, jos saataisiin vielä tiimiin viime hetken parannuksia ennen VL:n alkamista. Mutta tästä nyt sitten tosiaan FIFA 20 ansaittuja palkintoja, ne on vihdoin täällä. Ikävä kyllä on untradeable, mutta katsotaan, jos sieltä silti tulisi jotain hyvää. Kaksi record-pakkaa on full draft-voitosta ja yksi on sitten season objectivesta, eli se on untradeable. Ja katsotaan, mitä nämäkin sitten meille tänään tarjoaa. Tuleeko täältä meille jotain hyvää? Ensimmäinen ei ainakaan tarjoa mitään kovin kummosta. Vähän chemistry-stylia ne varmasti hyödyttää. Ihan hyvä record-pakka jopa. Otan vastaan tämän erittäin mielelläni. Tosta sitten, mikä lainapakka me saatiin sieltä. Katsotaan taas, oi. Premium Loan Player Reward Pack. Avataan tälkeen kanssa se Once to Watch paketti pois sieltä perältä, koska sekin on lainapaketti. Niin ei turhaan pidetä teitä jännityksessä, että mitä laina Once to Watch me oikein saadaan. Tää ei monikään kiinnosta. Joo, no se meno, ihan kiva. Kaksi Barcelona-legendaa. Melkein. Vidal ja Semedo. Sitten tuosta otan noin 15K-paketit. Näistä nyt sitten tosiaan niin yksi on ainakin full draftista, vai onko jopa kaksi? Saattaa olla kaksikin. Mä en muista, mistä toi toinen on. Ei toi toinen tyylin ole edes full draftista. Toi toinen on jostain muualta, mutta mä en muista mistä. Aivan sama. Mennään eteenpäin. Avataan vaan paketteja. Mä tiedän, että näitä paketteja avauksia on nyt tullut paljon. Niitä tulee tämän vuoden aikana paljon, koska pakettien availu on yksi hauskimmista jutuista, mitä tässä pelissä voi tehdä. Ja muutenkin nyt, kun on uusi peli, niin haluaa avata paketteja, kehittää klubia, toivottavasti paketa hyviä pelaajia. Niin näitä nyt tulee sieltä aika paljon. Ja mä tiedän, että moni katsojistakin näistä tykkää kyllä. Gameplay-videot sitten tosiaan myöhemmin. Mä oon se jo pari kertaa sanonut, että ehkä se viesti nyt meni perille. Jotenka nyt jatketaan tuosta noin. Kaksi Rarregold-pakettia vielä, toinen näistä on untradeable, toinen tradeable. Ei vieläkään mene esimerkiksi walkouttia. Mites sitten, onko se taulu? Se on taulu, Espanja, RB, tää voi olla Jesus Navas, okei. Okay. Jos tää on tradeable, niin mä saan tosta ehkä joku 5 tonnia coinsia ainakin. Tämä on tradeable, siellä on myös Hector Bellerin. Okei, okay. Tää myy näin paljon edelleen. Mä ajattelin, että tää olisi jo tippunut, mutta no, tää on vahva linkki Diego Carlokseen. Navas ja Bellerin. Aika hyvä paketti. Tää oli sitten tosiaan vielä edelleen draftivoittopalkinto, jotenka ihan jees. Mä siis tosiaan
tein ihan vaan sen 45 tonnin koissipalkinnon ansiosta kaikki rahan jo takaisin niistä drafteista, mitä mä tein, jotenka en mä tarvitse näistä paketeista siinä mielessä mitään, mutta totta kai mä otan vastaan kaiken, mitä EA vaan tarjoaa. Tää oli sitten tosiaan Season Objective-paketti, Untradeable, ei mitään kovin kummusta ollut täällä. Tosta noin Quixelillä, ja sitten jatketaan. Avataan sitten toi Prime Mixed ja sitten avataan noin 80 plus paketit tosta pois ja avataan kanssa se Totvi-paketti. Siihen mulla ei olisi mitään isoja odotuksia, mutta katsotaan mitä sieltäkin meille tarjoillaan. Prime Mixed ei tarjoa mitään kovin kummosta. Oliko tää jopa siitä Fatin tekemisestä? Saatto olla. Ehkä. En muista enää yhtään. Härimän kuori otetaan tosta talteen. Ja nyt sitten avataan nämä paketit tästä näin. Avataan ekana vaikka tää Midfielder-paketti. Mä veikkaan, että tästä tulee kaikista huonoin nosto. Nää on tosiaan nyt siitä kaikki untradeable. Kaikki on 80 plus pelaajia, mitä täältä tulee. Eli tässä on mahdollisuus, että saa jotain hyvää. Tai sitten tässä on mahdollisuus, että tulee just jotain tällaista kukurellan kaltaista settiä. Ja nyt sitten katsotaan, että nää nyt aika lailla merkkaa, että oliko vörttiä tahkota FIFA 20 vielä siinä lopussa. Oliko se vörttiä? Mä en usko, että oli. Tääkään ei ole Volkautti. Tää ei ole myöskään Paulu. Se on Angelino. Voi. Tosta jos oltais vaikka saatu Ferran Mendy, se olisi ollut jo vörttiä. Oltais saatu myytyä toi nykyinen Mendy, mikä on tradeablina klubissa. Sitten tosta 80 plus Attacker-paketti. Täältä vaikka joku Mbappe kelpais. Se ei ole Volkautti, joten se ei ole Mbappe ainakaan. Eikä se ole Taulu. Eli kyllä se näyttää siltä, että meidän FIFA 20 grindi oli vähän turhaa ehkä. Kevin Volland siitä, niin silläkään ei kyllä kuuhumme. Ja sitten vielä toi 80 plus paketti. Jos ei tästä tule mitään, niin harvin paikka, ei voi mitään. Se ei ole Volkout ikävä kyllä. Ja se ei taida olla Taulukaan. Ei ole. Joten kyllä meidän FIFA 20 grindi meni vähän turhaa. Mutta pistäkää myös kommentteihin, jos te olette saaneet näistä paketeista jotain hyvää. Ketkä näitä grindaa sitten, niin pistäkää myös kommentteihin tulemaan. Sitten vielä toi Team of the Week-paketti tosta noin, ja tää on nyt sitten ihan kunnon totvi, jotenka en mä tiedä. Se ei oo Volkout, jotenka mä vaan suoraan skippaan tuon, en jaksa jännittää, että kuka sieltä tulee. Joo, Olivier Giroud. SPC-kama. Sitten avataan Rare Electron Player Pack, joka on untradeable. Pakka SPC, mikä tuli eilen illalla. Se ei ole Volkautti. Come on, vähän tsemppiä nyt. Tää nyt menee ihan pieleen tää pakettien avaus taas. Voi. Olis nyt untradeable-paketista, mä enää jotain voinut antaa. Laimerkki on ihan jees, mutta ei mulla siinä mitään käyttöä ole. Penkille se voi ehkä mennä, mutta siinäpä se. Noin kyllä kaikki untradeable-applikeitteja. Sitten tosta megapaketti. Tämä on sitten draftivoitosta. Yhdestä draftivoitosta. Se ei ole Volkautti. Se ei vaan ole Volkautti. Eikä se ole edes Taulu. Älä laita EA tällaista. Nyt kyllä tarvittaisi jotain vähän parempaa. Ei. Mä sanoin, että mä en tarvitse näistä profittia enää, mutta kyllä mä silti jotain haluaisin täältä saada. En mä nyt ihan tämmöseenkään aio tyytyä. Nyt EA tsemppiä. 50K-paketti. Mä pistän puhelimen silmiin. Mä avaan tän puhelimella ja mä pistän puhelimen silmiin, että täältä on pakko tulla jotain hyvää. Come on, tosta noin. 50K-paketti, tää on draftivoitosta, jotenka nyt sitten toivotaan jotain hyvää, pelätään pahinta. Te tiedätte, että nyt se oli Volkautti, ne ketkä sen Volkautin tunnistaa, niin näki, että se on Volkaut. Nyt siihen tulee liput. Se on Brasilia, Cam, ja se on 91, Ronaldinho, eikö vaan olekin. Come on. Nyt mä otan niitä puhelimen pois silmien edestä. 1, 2, 3. Kiera Trippier. Erikoispaketit ei toimi tässä vivassa. Se on nyt confirmed. Kiera Trippier parhaana ei maistu. Ei olisi duplikaatti mendyä siellä alla. Voi. Tosta vielä viimeinen 50K-paketti. Otan se vaan ihan tavallisesti. Toivotaan jotain hyvää. Pelätään pahinta. Onko meidän pakkatuuri nyt vaan niin kadoksissa? Se on Volkout. Se on Volkout. Se on Martin Ødegaard. Mä en usko, että myy paljon mitään. Mä en usko. Katsotaan nyt, mutta mä en usko, että se myy mitään.
Di Maria, ihan ok, ihan ok. Perun koinssien siirtäjä, että mä jo pelästyin hetkeksi, että onko tää todellista, mutta ihmiset täällä vaan siirtelee koinssia. Tää on parikymmentä tonnia. Parikymmentä tonnia ihan jees, Di Maria on myös joku 20 tonnia. Sinänsä ihan jees. Saatiin vähän lisää koinssia, niin se on ihan jees, mutta ehkä olisi vielä toiminut jotain parempaa. Mutta niin ei siinä. Mä pistän tämän videon kuitenkin tähän pakettiin, laitan tämän teille ulos ja myöhemmin tänään sitten tosiaan tulossa meidän ensimmäinen VL gameplay-video. Sitä on tulossa myöhemmin, mutta kiitos tämän videon katsomisesta. Ensi videoon mun puolesta. Morjes!